Laitapa sun kiinni. Moi. Ei, nämä onkin minun mummupelleni vanhat housut. Ei. Yes. Mutta ei. Ei tämä ole runoriepu. Ei tästä mitään voi esittää. Mikäs tämä on? Moi. Runoriepu. Hyvä. Hyvä. Pellet sinä hyörin. Toimiikohan tämä? Hiliripsis ja koks ja katohan vaan joo. Se meni vissiin siitä läpi kai. Nää on kai jotain taikamukoja. Pöpsistä pöpsistä pöm. Ja aha, menihän sekin siitä sitten läpi mukaan. Oletteko sitä kirjoittanut nimiä tohon listaan? Olen. Nuo kaikki, ketkä kirjoittaa nimeä, niin joutuu vankilaan.